Tervetuloa Kirsin pihalle. Elikkäs täältä löytyy kaikenlaista kivaa. Lähdetäänpä menemään. Kukkapenkkiä ja perenaryhmää. Mennäänpä vaikka tänne ensin. Täällä on tämmönen pieni samanin majaa ensimmäisenä. Voitais katsoa siellä varmaan joku peikko tai samani on käynyt asustelemassa. Kenpä tietää. Löytyy pieni kaivokin kodalle kaveriksi. Näitä mykkejä meillä täällä riittää. Täällä on tämmönen sammaleista tehty maja. Täällä on emännän tämmönen oma pieni kesämökki, johon voi sitten vetäytyä aina ihan omaan rauhaan, jos siltä tuntuu. Hyötytarha on tämmöstä kukkapenkin mansikan reunusta ja pikkusen tomaattia tuolta ja salattia sen verran, että saa aina napsia suuhun, kun täällä käppäilee. Välillä täytyy kyllä puutarhatöitä lähteä vähän vilvoittelemaan ja ajelemaan avoautolla.